Morjesta vaan ystävät ja kylänmiehet, uudet ja vanhat tuttavuudet. Meikä on Ville ja meikä sai toteutettua minun pitkäaikaisen haaveen, eli me ostin itselleni autotallin. Tämä unelma ei toteutunut ehkä ihan siinä muodossa, mitä me alun perin joskus kuvitteli. Ja se mitä me kuvitteli oli, että me ostaisin tallin osakkeen. Mutta nyt me ostinkin kokonaisen vanhan maatilan, jossa kylläkin on talli pihassa. Mä olen ostanut maatilan. Tompelukonehan sun piti ostaa. Käy nyt kurkkaamassa tuota tallia lähempää ja katsotaan mitä muita rakennuksia tältä tiluksilta löytyy. Ekana meille tulee vastaan tää pointti, minkä takia tätä koko paikkaa ostettiin, eli talli. Tää ei ole ihan niin vanha, tää on rakennettu sanoisin 2000-luvun, 2000-2010-luvun välissä. Tää on tämmönen pelti pinnalla oleva puolilämmin kautta puolikylmä, kuinka se nyt haluaakin sanoa. Peltiverhoilu. Ja tästä olisi nyt sitten tarkoitus rakentaa ihan ympärivuotinen talli. Lämmitystä meillä täällä ei oo, mutta tosiaan niin kun sähkökaappi tuosta kertoo, niin sähkö täältä löytyy. Ja sitten meillä on iso nosto-ovi, että sinne mahtuu kyllä sitten vaikka isompikin laite sisälle. Tämmönen inasen keskeeräisen oloinen ja näköinen tää on, mutta todella hyvä aihio kyllä. Katorajalta puuttuu aluslevyt ja sojottaa vähän pressua ulos sun muuta, että sitä käydään tutkimassa tarkemmin myöhemmin. Käydään tuossa sisällä vielä, kun avaimet löytyy. Täällä on vähän kaikusaa. Joo, sähköt täällä tosiaan on. Ja sitten on näitä voimanvirtapistokkeita ja käsittääkseni tätä on myös lämmitetty sitten ihan semmoisella rakennussähkölämmittimillä. Ja pituutta tällä tallilla on, se oli 12 metriä ja leveyttä sitten 4,5-5 metriä ja korkeutta yli 4 metriä. Mä mittasin sen sillä, että jos tuon tekee parven, niin ylös ja alas jää molempiin suuntiin kyllä 2 metriä tilaa, että jos nyt et ihan Pauli Markkanen on, niin mahut kyllä seisomaan niin ylhäällä kuin alhaallakin. Sitten viemäröintiä, niin täällä on lattiakaivo tossa, mutta toi lattiakaivo, niin se viettää suoraan menemään putki tonne pihalle. Käydään kattoo täältä. Tänne. Tossa niin Mä luvin tuossa viemäröintisäännöistä, että jos ja meikä tapauksessa kun tuolla tulee jotain moottorilaitetta säilytettyä, niin sisälle pitää asentaa sitten öljyerotuskaivo ja se vesi pitää johtaa umpisäiliöön. Ja autoa myöskään siellä ei saa pestä ilman tätä systeemiä. Pihallahan sitä saa pestä ja siinä on semmoinen jännä sääntö, että kun pihalla pesee autoa, niin vaikka me käytetään samoja kemikaaleja, mitä me käyttäisiin tuossa sisällä pestäessä, niin se ei ole ok, koska niitä ei saa pistemäisesti johdattaa ulos, niitä jätevesiä. Mutta jos me pesen tässä pihalla sitä, niin sitten se pesuvesi liukenee tänne luontoon vähän niin kuin hulevetenä niin sanotusti, eli isommalle alalle eikä pistemäisesti. Heti törmäsin tällaisen mielenkiintoiseen viemäröintifaktaan, mitä joutuu sitten vähän miettimään.
tallihan ei myöskään tule vesi sisälle, eli siinä pitää miettiä, että miten saadaan vesi tulemaan sisälle. Ja tuossa mä jo katsoin, että täällä meillä on kaivo. Eli teoriassa ainakin veden sisälle vieminen on mahdollista, vaikka ihan käsienpesuvesi tai semmonen. Vessaa tonne talliin ei ole tarkoitus tehdä, että se tulee jonnekin muualle, jos se tulee. Tai sitten pitää mennä lähimmälle huoltoasemalle, jonne ei ole kyllä pitkä matka niin isolle tarpeelle. Ja tosiaan tää talli on se meikän pääpointti tässä koko hankinnassa. Mutta sen lisäksi täältä tontilta löytyy kyllä muun muassa, tässä on vanha talo. Tää on rakennettu, oliko tää 30-40-luvun talo. Ja siinä on asuttu kyllä myös vielä 2010. Karussa kondiksessa se sillai on, mutta mitä tuossa sisällä kävi, niin sieltä löytyi kyllä positiivinen yllätys. Tätä käydään tarkemmin joku toinen kerta vielä läpi. Mutta on tää silleen, kun katsoo tätä kivijalkaa, vaikka ne ei ole mikään rakentamisen taidenäyte ole. Ja sitten vandaalit on käynyt täällä jo ikkunoitakin särkemässä. Mutta ihan kiva plussa tää on kuitenkin. Tällainenkin talo, että jos tästä vähän jotain saa aikaiseksi. Majoitustilaa vaikka tai muuta kesäksi. Että lämpimänähän tuota nyt tuskin tulee pidettyä. Mutta katsotaan sitä tarkemmin joku toinen kerta. Sitten tämän tontin niin kaikista paras rakennus on tuolla. Eli tänne on 2010-luvulla rakennettu kevyt hirsimökki, joka tämäkin on kyllä keskeneräinen, mutta tässä on myös hyvää potentiaalia sitten saa semmoiseen puhtaaseen asumisen kautta olemiseen, niin tää pitää ehdottomasti rakentaa loppuun. Ja se fakta, että tää on tälleen mäen päällä ja tässä on enemmän tai vähemmän järvinäkymät, niin se on kyllä tosi iso plussa. Myönnän sen. Voi rentoutua tallipäivän jälkeen tuossa sitten. Kesällä kelpaa, kesällä kelpaa. Mutta täällä riittää kyllä kaikkea muutakin tehtävää. Että täällä on tontilla tosi paljon kaikkea roskia. Joka puolella vähän puupalikkaa ja tossakin pihapiirissä niin tossa niin on kaiken näköistä rautaroskaa. Tuolla traktorin renkaita, että kaiken näköistä shaipaa ne ihmiset mettään sitten ilkeä viskoakin. Ja sitten meillä on täällä vielä lato, vanha lato tuolla horizontissa. Ja tää maa, mikä tässä on, niin tää on ollut varmaan viljelysmaata tai peltomaata tai eläinten laidun aluetta. Luulen, että tää tila on ja varmasti onkin lohkaistu jostain isommasta tilasta. Et tässä nyt on niinku muutama hehtaari tilaa ja sitten tuolla alhaalla esimerkiksi niin siellä on pieni lampi ja se on varmaan toiminut sitten eläinten joku juottoalueena. Sitten tässä tosiaan niin on tuo kaivo. Ja sitten kun on tuo vanha talo, niin varmaan jonkin sortin viemäröintisysteemikin on. Ei varmaan nykyajan määräyksiä enää, vaan nekään sitten toteuta. Sitten no puut täältä tontilta on aika lailla kaadettu, josta myös kielii tuo energiapuukasa tossa, että täältä on varmaan kaikki yhtään semmonen niinku arvokas myyntipuu leikattu pois ja sillä tää saikin sitten tämän paikan ihan järkevää hintaa, mutta edelleen mulla oli tarkoitus tai pääpointti on toi talli tossa nyt, niin se ei sinänsä haittaa ja voidaanhan tässä opetella uusia asioita, eli vähän maisemointia, jolloin pääsee opettelemaan vähän puitten istutusta ja googlettamaan mitkä on nopeita pensaita kasvamaan.
Ja siihen liittyen myös, että kun maatöitä, jos haluaa tehdä ja täällä pitääkin tehdä, nythän tää lumi vähän ehkä jopa kaunistaa tätä paikkaa, mutta täällä on aika paljon myllätty ja tää piha-alue ei ole mitenkään hirveän siistin näköinen. Ja mä haluaisin tää siihen kuntoon, että tänne pääsis myös järkevästi urheiluautolla. Ja pääsehän tänne, ei siinä. Tossa on, mitä nopeasti vähäsen tuosta ojan tai pellon pielestä kaiveli renkaita ja sun muuta roskaa, niin sitä varmaan muutama peräkärrillinen ja pakettiautollinen löytyy sitten tässä, kunhan rupeaa keväällä keräämään, mitä paljastuukin tuolta sitten. Mutta on kyllä tosi innoissani tästä hankinnasta ja tervetuloa seuraamaan tosiaan, miten tää homma täällä kehittyy. Tää on ollut mulla pitkäaikainen haave ja nyt jotenkin kiva, että tää ei ollutkaan välttämättä parveja vaille valmis talliosake, että täällä on nyt tosi paljon puuhaa ja onhan tää sitten vähän landella niin terapeuttista rakennella. Kauhea traktorikuume tuli heti kun tämmöisen paikan hommas. Plus sitten, että esimerkiksi tossa on, nää on jotain sementtielementtejä tossa, niitä varmaan voi käyttää rakentamisessa anturana tai jotain, mutta eihän noita nosta oikeasti millään muulla kuin kunnon työvälineellä, kunnon chetorilla. Sitten päästiin tämän tontin viimeiselle rakennukselle, eli tässä on tämmönen vanha lato. On vähän vinksallaan, mutta vielä se pystyssä kuitenkin on. Ja yksi pikku erikoisuus tässä oli kyllä, mitä vähän ihmettelin. Eli tänne oli tehty tämmönen lämpöeristetty koppi. Täällä on sähköt ja kaikki, että tällaisen projektin minä sitten itselleni menin hankkimaan. Hyvä aikahan tää hankkimiselle nyt ei ollut, mutta hyvä aikahan unelmien toteuttamiselle ei tunnu tuleva ikinä. Jos on aikaa, niin ei ole rahaa. Jos on rahaa, ei ole aikaa. Ja näin se vaan menee. Ai niin, yksi juttu täytyy tehdä. Oli vähän nolo juttu, tai ei mulle nolo. Mutta tässä kävi tai minusta tuntuu nyt, kun on lumi tullut tänne, niin nyt sitten tietysti näkee aina, jos porukka täällä talsii menemään tällä tontilla. Ja sitten me laittelin tonne jo, tai edellinen omistaja on jo laittanut yksityisaluekyltit tonne tien päähän, ja sitten mä laitoin tonne puomin, että ei tarvitse tästä läpi mennä. Eli tuolla nyt on niinku tolpat ja puomit ja merkit, että yksityisalue ja ei tarvitse tulla. Niin olin tässä touhuumassa, niin joku jätkä, ihan aikuinen mies, tuli mönkijällä tähän, huomasi meikäläisen, kun me oli just tässä ladon kohdalla, huomasi meikäläisen ja sitten hirveällä kaasutuksella veti sen toi rengasromukasa yli, mikä on tuolla. Ja ei voinut pysähtyä edes jutulle. Se oli ehkä kaikista noloin. Se, että se tuut sieltä, siellä lukee ihan selkeästi, että tämä on yksityisalue ja ei tarvitse tulla tänne toisten pihoille, etenkään mönkijällä pöristelemään. Niin ei voinut pysähtyä sitten tuohon rehellisyyden nimissä ja vaihtamaan paria sannaa, vaan piti luikkia karkuun kuin pikkupoika. Niin laitetaan nyt tuohon kyltti, josko se vähän se muistuttaisi ihmisiä sitten käytöstavoista siitä, että minäkään en oo tulossa kyllä sinun tiluksille, sinun maille kävelemään. Me on nyt katon niin mustasukkainen, kun me sai hommattua pitkäaikaisen haaveen ja omat tilukset, niin silloin tästä ei ilman minun luppaa, niin ei tuu kukaan tänne. Niin tämmönen kyltti laitellaan nyt. Ei läpikulkua, terveisiä uusi omistaja. Niin, ne on minun maat. Ei tarvitse tänne tulla kenenkään juupin kuule ilman lupuja. Perkele laita semmoset ajat tuonne ja pari panssaria miin. Tähän tarvii nyt 2 kättä tähän hommaan.
Minun maat ja minun säännöt, mielestäni siitä ei tarvitse edes keskustella. Täällä ei kävellä. Hei, seuraavalla kerralla voitaisiin katsoa tarkemmin jotakin näistä rakennuksista. Kaikki nämä tullaan käymään läpi, mutta kommentoi alle, että mikä katsottaisiin ensimmäisenä, mikä olisi mielenkiintoisin. Me myönnän kyllä, että tuo päärakennus on tosi mielenkiintoinen. Ja siinä oli kyllä positiivinen, tai se oli myös positiivinen yllätys, vaikka se myytiin täysin purkukuntoisena. Ja sitten tietysti toi kevyt hirsirakennelma, niin se on kaikista valmiin ja uusin ja semmonen, että sen kyllä saa sit siihen kuntoon varmasti, että siellä pystyy olemaan ja viettämään vaikka öitäkin. Mutta ei tää kyllä huonolle jäänyt tää latokaan. Tässäkin oli itse asiassa aika mielenkiintoinen nyanssi. Me nimittäin tutkin vähän sitä lämpöhuonetta, että mikä ihme juttu se on, ja me luulee, että se selvisi mulle. Hei, huippua kun katsoit tämän ensimmäisen jakson meikän Big Little Farmista. Ja tuohon seuraamaan mukaan, että mitä tästä kehkeytyy ja mitä täällä keksitään rakennella ja mikä projekti saadaan loppupeleissä sitten tonne talliin joskus ja tämmöstä. Ei mitään, kiva kun katsoit videon, nähdään seuraavassa. Se on moro!